No niin, siinä lähti Veikka Henttonen, jos nimi meni oikein, niin Suomen ennätystä keulimisessa. Eli tällä hetkellä se on vetänyt 22 kilsaa ennätys, nyt pitää rikkoa se täällä Liinalammin urheilukentällä, eli 55 kierrosta pitäisi vetää. Tainot vaita nyt kenttä on tosi liukas toi, että saa kattoa ettei vedä pannuja. Ja siinä on Janakkalan Sanomat tekee live-lähetystä täältä samalla ja katsotaan kun tulee. Helpon näköisesti menee. Mitäs mieltä oot, ootko varma, että tulee ennätys? No, kyllä mä nyt aika hyvin luotan. Joo, no kyllä mä uskon kans, kun katsoo että jos ei tuu mitään, että rata on niin liukas, että lipee sen takia, niin kyllä se menee niinku samalla lailla vetää, kun mä vedän täällä neljällä pyörällä. Niin. Tää on kyllä joillekin, tää on helpon näköistä tää laji. Siinä saa vielä Kotvasen aikaa ajaa, niin katsotaan vähän ajan päästä lisää, että miten homma etenee. Jori, nyt oli sillä tavalla, vähän päälle 5 kilometriä, niin tuli nokkaa alas, että ottaa vähän vaatteita pois, kun on kuuma, että aloittaa sitten uudestaan, kun ei siinä ole aloittaa siitä, että montako kertaa yrittää, niin ei ole mitään. Niin nollaa matkamittarit sun muuta, niin sitten ja rata on tuolla toisessa päässä, kun on lehtiä tullut tosi liukas, niin ja noin 20 oli tuntinopeus, niin katsotaan siellä live tulee juttua ja saman tien jatkaa. Kunnon ukkoja ovat. Molemmat on suunnilleen sama ikäisiä, 14 siinä. Ja taas mennään, niin on ne kyllä kovia sällejä, ei voi muuta sanoa. Ei sanonko, mikä oli Mitä veikkaat, lähteekö Veikka kolmanteen yli? Joo. Okei. Okay. Onko siellä liukasta vai mikä? Voi olla, että on liukasta tai se tuuli ottaa. Niin. Täällä arvioitiin, että on liukas kenttä ja se on juu tuuli ottaa täällä, kun tulee hyviä puhureita, niin kiva. Jatkuu sitten saman tien. Vasta näin vähän mennyt, niin vielä kannattaa aloittaa uudestaan. Joo. Kyllä sitä on luotu kohdillaan, että siinä, että se on vaan kun vähän luikasta ja tuulenpuuska tulee, niin se varmasti on.
Mutta jatketaan, katsotaan miten homma edistyy. Dodi, nyt kävi sillä tavalla, eli nämä olosuhteet tulee tuulen puuskia niin paljon. Eli ei sitten onnistunut. Ja katsotaan mitä Veikka sanoi itse. Kerroks sä vähän itse, että sitten vielä siitä? No, vähän nyt ärsyttää, kun tulee niin kuin äkillisiä aika isoja tuulen puuskia, niin sitten tasapaino heittelee. Ja joo. Sen on huomannut itsekin, kun tässä on tuota radan vierellä, niin se tulee oikein semmoinen puhuri, niin saatikka sitten, kun menee yhdellä renkaalla. Mutta paljonko sä nyt kerkesit yhteensä vetää? No, suuri, joku 13,5. Niin, on se kuitenkin, se on aika mahtava määrä, niin sillä ja sitten kun rata on liukas ja märkä, niin se on. Mutta kiitoksia sulle, että tulit meikäläisen videolle ja Tupekeijon kanavalta löytyy kaiken näköistä mielenkiintoista, niin kiitoksia vielä ja ei muuta. Tää oli tämmönen video, vähän erilainen, mitä meikäläinen teki. Ja mä lähden tästä kotiopäin pompottelee täällä Harley Parkinsonilla, niin ei muuta kuin tärkeä juttu. Pitäkää itsestäni ja toistani huolta. Moikka moi!